Sunnuntai-päivä 15. marraskuuta ja kyllä meikäläinenkin pikku avustuksella saa ainakin joskus jotain aikaiseksi. Eli me ollaan tässä nyt kaverin kanssa, mitähän me ollaan, 4,5 tuntia ehkä Villan kanssa pelleilty tässä ja täällä on nyt autotallin puolen ulkoseinät on kaikki villotettu tuolla varaston puolella. Siellä on nyt vähän yli puolet tuosta takaseinästä, eli semmonen ehkä 5 metriä ja sitten tuolla vielä tuommoinen 2 metrin pätkä, 7 metriä tuolla takaseinällä vielä villottamatta, mutta sanotaan, että 85% tästä mökistä niin seinävillat paikallaan ja toi on kyllä yllättävän mukavaa hommaa, varsinkin kun saa tällaiseen perus vakiomittaiseen seinäväliin tuupata, niin se menee aika mukavasti. Sitten heti kun oli tuolla varaston väliseinä ja oven luona, niin tuollaista kapeampaa pätkää ja tuolla ylhäällä ja tuolla nurkassa, niin meni varmaan tälle 2 metrin pätkälle saman verran aikaa melkein kuin tuohon loppuseinän villotukseen, että tämmönen nyhrääminen vaan ainakin tälleen amatööriltä, niin vie heti hirveästi aikaa. Muista onko mä tuossa aikaisemmalla videolla näyttänyt, tuossa toi autotalli urakoitsija, vaikka heille ei alun perin kuulunut nämä levytystyöt, niin asenteli tuossa viime viikolla tän oviseinän levyt ihan sen takia, että ensi viikolla tulee ovet, niin vähän helpottaa niiden asennusta. Katossahan oli ovia kiskoja varten noin tuplalaudotukset laitettu. Ja tässä nyt vielä villotusjälkeä tästä ikkuna kautta tienpuolen seinältä. En tiedä miten ammattilainen noista on tehnyt, mutta itse olen kyllä ihan tyytyväinen nyt tähän käyttökohde huomioiden. Niin tänne tulee se 10 astetta ehkä suurin piirtein, jos tarkoitus sitten lämpimänä olla sisäänlämpötilaa, niin siinä ei muutenkaan se lämmön siirtyminen on niin aggressiivista kuin tuommoisessa omakotitalossa esimerkiksi, niin luulen, että tää on siihen ihan vallan passeli ja myöhemmin sitten vielä kyläpohjaankin saadaan jotain eristettä jossain vaiheessa. Niin. Näin, tällä kertaa tämmönen päivitys. Palaillaan taas jonkun asian puitteissa tässä lähiaikoina. No niin, keskiviikko 18. päivä marraskuuta ja ihan tämmönen pikapäivitys tähän väliin. Eli äsken tuli just, niin kuin näitte, kuormuri lähti, niin autotalli ovet, nämä on nyt pikkusen myöhässä, näiden piti tulla jo tuossa viime viikolla, mutta siellä on ilmeisesti vähän tämän pandemian kanssa ollut ongelmia tehtaalla, niin hiukan tuotanto jäljessä, mutta tässä ne nyt on kamaat, eli siinä on 2 oveen on kiskot ja muut vermeet ja siinä on sit ovilamellit myöskin luonnollisesti 2 oveen ja sitten vielä täällä on sitten vielä kahvat ja moottorit odottamassa. Eipä tähän päivitykseen oikeastaan sen kummempaa, varmaan seuraavassa päivityksessä toivottavasti on ovet paikallaan. Mä taidan tästä ennen töihin menoa niin vielä jatkaa vähän tonne takaseinään villan lätkimistä muutaman rivin ja sellaista pikku harrastetta, ihan kiva syyskeli tänään taas vaihteeksi. Palataan myöhemmin astialle, se on moro. päivä marraskuuta. Eilen illalla ja yöllä ja nyt aamulla on tullut vähän lunta, eiköhän se siitä kohta sulaa. Mutta semmonen mieluinen kehitysaskel nyt, että eilen toissa iltana ja eilen aamupäivällä niin asentaja kävi laittamassa autotalli ovet paikalle. Eli nyt sopivasti kun
luntakin vähän ripottelee, niin on talli sitten sään suojassa. Ja mitäs tässä nyt sanois? No tosiaan 2,5 kertaa 2,5 metrisiä ovia, eli hiukan tavallisia korkeampia, eli tuonne pikku pakettiauto nyt siitä pitäisi mahtua. Ja RR23 on väri, eli toi ihan perustumma harmaa, mikä meillä nyt on kattopeltien sun muidenkin värinä sitten tässä molemmissa rakennuksissa. Tämmönen pieni aaltokuvio näissä lamelleissa ja tommonen pikku röpöliäinen pinta. Molempiin otin kahvat, vaikka toi vasemmanpuoleinen luukku on nyt moottorilla. Se on tällä hetkellä vapautettu, kun ei vielä sähköt käytössä tuolla tallissa. Tää on ihan käsipelillä tämän puolen ovi, missä on nosturi tulee tänne puolelle sit jossain vaiheessa. Autonosturri ja nämä on itse asiassa, vaikka nämä näyttää melkein samalta, niin nämä on 2 eri ovimalleja. Tämä on korkeanostoinen tämän puolen, tämä oikean puolen menee sen nosturin takia. Ja sen takia se piti ottaa teollisuusovimallistusta, niin se on pieniä eroja. Muun muassa tuo alatiiviste on tässä vähän korkeampi kuin tuo toisella puolella. Ja muita pikkujuttuja, mutta tuo lameli nyt näyttää sinänsä ihan samalta. Niin kuin kahvan vierestä nyt näkeekin, niin doorwayta ovet otin loppujen lopuksi. 2800 € oli ovet asennuksineen, ja asennuksen osuus oli muistaakseni aika tarkkaan 6500, eli 2150 oli sitten ovien osuus. Niin kuin tainnut aikaisemminkin puhella, niin jos ei tänne puolelle olisi tätä korkeanostosta tarvinnut ottaa, niin todennäköisesti, tai olisi päässytkin vähän enemmän vielä perusovilla ja vähän halvemmalla, mutta tähän tulee tosiaan nosturi, niin sen tolpille sun muille jättää tähän vähän varmuustilaa. Niin no tästä nyt niin kuin näkee, niin tässä on tämänpuolimmainen noi kiskot, niin ne on aika lähellä tuo katto, olisiko siinä nyt parisenkymmentä senttiä vähän yli. Ja tuolla on sitten taas ton oven yläreunan tasolla noi kiskot, eli se on sitten sen 70 senttiä tuolta katosta, niin. Ja tossa nyt noita kiskorakenteita kun kattelee, niin voi huomata, että siellä on muutenkin toteutuksissa pieniä eroja tän teollisuusoveen ja sitten tämän puoleisen perusmallisto-oveen kanssa niin sanotusti. Tosiaan täällä ei nyt ole vielä sähköä, niin tää on käsipelillä saa, no, tuossa joku luki tuossa ehkä päällä. Käsipelillä saa tosiaan nyt tätäkin ajettua, paitsi nyt se taitaa olla lukossa. Joo. Tossa on vapautusnaru joka tapauksessa. Ja tommonen Marantekin moottori. Ei ole sen tarkemmin nyt kokemusta noista omakohtaista, lähinnä jostain Liftmasterin moottoreista tai jostain talleista. Asentaja sanoo, että pitäisi olla hyvää, mutta se nyt on tietysti valmistajan tai ovitoimittajan näkemys, että sen näkee sit ajan kanssa, että miten toimii. Täytyy sähköpistoke vetää sitten tonne kattoon vaan tuohon viereen sitten, niin toi tulee ihan tavallisella plugilla sinne kiinni. Ajatuksena tosiaan, että tällä puolella ehkä välillä saatetaan pitää käyttöautoa, niin sen takia moottori tähän puolelle, mutta tuolla puolella sitten lähinnä on korjaamista ja autoharrastusprojektia sun muuta, sitä ei tarvitse aukoa ihan niin usein, niin se vedettiin ihan käsikäytöllä jo sen takia, plus että ihan mukava muutenkin, että on toinen puoli on niinku käsikäyttöisenä, ettei tarvi moottoria ja vapautella sun muuta, jos tulee sähkökatko tai muuta vastaavaa. Aika kevyesti nyt ainakin liikkuu tämmöisten nopeiden kokeilujen perusteella ja silleen vaikuttaa ihan hyvin asennetulta ja ihan asiallisilta ovilta. Ei nyt ole omakohtaista ovikokemusta ihan hirveän syvällisesti, mutta
se mitä nyt on, niin vaikuttaa ihan kaikin puolin asialliselta. Ja sitten muihin juttuihin liittyen, niin en muista nyt miten tullut tuossa päiviteltyä, mutta villoista taisi olla ainakin juttuja aikaisemmalla videolla, mutta tuolla on nyt tosiaan vielä vähän tuossa joku aamu lätkin pidemmälle, että se rupeaa olemaan tuo takaseinä aika pitkälti vedetty jo villoille. Ensi viikolla pitäisi tulla sitten urakoitsija viimeistelemään loputkin jutut tästä tallista niiltä osin, mitä nyt kuuluu urakkaan, eli nämä ikkunoiden ja ovenpielet valmiiksi ja sitten toi väliseinä, mikä on palokatko, niin sen levytys ja rännit puuttuu ulkopuolelta ja semmoista pientä. Ja sitten sen jälkeen jää mulle tosiaan niin näitten seinien muovittaminen ja levyyttäminen, ja täytyy katsoa missä vaiheessa sitä tekee, ja sitten sähköpiuhojen vetäminen tänne talliin. Mutta semmonen päivitys nyt tällä kertaa lähinnä nyt noihin oviin liittyen on tosiaan ihan tyytyväinen, ja niitä on tähän jo vähän odoteltukin, ja jos nyt keksii niihin liittyen vielä jotain muuta sanottavaa tai puutteita tai kritisoitavaa, niin jollain myöhemmällä videolla voi sitten käsitellä vielä niitä. Se on moro! Tiistai-päivä 24. marraskuuta. Ihan pikamaininta päivitys vaan unohtui tuossa viikko sitten, joka oli silleen pimeetä, ettei tajunnut kuvailla tässä ulkona hirveästi, niin unohtui pikku maininta, että tosiaan tuossa tuli runsas viikko sitten tähän pihaan tuli pari kuormallista 0-16 kiviainesta, vähän täyttöä tähän keskelle. Tässä on nyt vähän levittelyt vielä kesken. Siinä oli vähän vajaavaista kommunikaatioa kuskilta. Sen piti soittaa ja mun sitten kertoo, että mihin kipataan, mutta ensin aikataulu siirtyi ja sitten ei soittanutkaan lainkaan. Ja kävi sitten niin, että se kippasi tähän pihaan perälle pari kasaa ja sitten tuohon kulkuväylän eteen toiset pari kasaa, ja niitä on nyt sitten käsipelillä tästä pitänyt siirrellä. Ajatuksena oli, että se olisi kipannut ne tuohon luiskan eteen ensisijaisesti, koska siihen sitä eniten tarvittiin. Että saatiin no siinä on nyt jo sen verran, että tonne pystyy autonkin ajamaan, mutta vielä tässä on ehkä videolla näy kovin hyvin, mutta tässä on aika paljon monttua paikoin, ja tossa on yksi monttu, mikä pitää paikata tai täyttää ja niin edespäin, että aika epätasainen tää piha nyt tällä hetkellä vielä on. Mutta tosta nyt joka päivä 10 kottikärryäkin, kun kärrää vähän paikasta toiseen ja vähän levittelee, niin kyllä se tosta käsipelilläkin leviää, kunhan nyt ei odottele niin pitkään, että tulee pakkaset ja kaikki menee jäähän. Niin. Ja hinnasta jos kysellään, niin täällä päin ainakin jossain 10 euron pintaan on tonni tollasessa tavarassa, ja meneekö siihen kuorma-autolliseen nyt se vajaa 20 tonnia suurin piirtein, niin se on siinä jossain 200 ja 300 euron välissä nää kumpikin lasti, mitä tähän pihaan käytiin kippaamassa. Sellaista.